No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu007 ja nytten me jatketaan tätä superliminalia ja viimeksi me kiivettiin tosta noin ja tässä ihana pianomusiikki meneillä, että kiitos tästä peliä, wow! Eikä jatketaan nytten ja katsotaan mitä me nytten tehdään. Tässä näkyy exit, mut pitäis meidän pitää tietystä kuvakulmasta kai katsoa tätä. Pitäis meidän ottaa täältä nyt jotain mukaan. Varmaan. Musta tuntuu, että meidän pitää ottaa täältä mukaan näitä juttuja. Ehkä... laitetaan se portaikko jotenkin tolleen. Pääsemme tästä nyt ylös. Päästään ja... minne meidän pitää mennä? Perception is reality. Okei, mitäs mä menen tähän seisoon? Wow. Mä oon ihan hukaseen nyt, ei mä olis niinku pelattu paljon mitään. Mä tiedän, että mun mitä tietyssä kul... hetken, mikä toi on? Noi! What? Ja tuolla on ovi. Mitä? Okei. Okay. Joo, no mä tein sen. Nice. Ja nyt täältä katso sitä ihana musiikki, mua pelottaa. Mä just tuntuu, että tää peli muuttuu pelottavammaksi kyllä jossain vaiheessa. Hello? Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. Hello? And I'm just popping in to give you a quick update on where you are. No missä me ollaan, Glenn Pierce? Don't know. Me ei tii! Please keep moving forward and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost. Au, oh, kiitti. Se on silleen, mitä kerrotaan, missä sä nyt oot menossa? Me ei vittu tietä itekään. Sä oot silleen niinku, nice. Okei. Where we are now? Ah, tästä pitää jotain. Ehkä me otetaan tosta toi kuutiapu. Mitä me tosta... ah, me pitää mennä niinku... ah, me pitää varmaan kiivetä tälle kuution päälle. Ei kuutio tuu tähän. Sitten... ha. Sitten, vittu, mistä kohtaa meidän pitää mennä? Aa, meidän pitää päästä tonne, niin joo. Ha. Ja, vitsi, mä oon parkour-mestari. Ja meidän pitää mennä tähän ja katsoa toho. Niin tosta ilmestyy shakkipala. Aa, se blokkas toi, mitä me tehdään tolla? Okei. Mä oon vitsi hyvä tässä pelissä ja me päästiin ulos. Heinäsirkkoja. Sen takia en ole niin vanha, etten kuule niitä. Vai eikö se ole se juttu, että jos sä oot tietyn ikäinen, niin sä et kuule nää heinäsirkkoja? I don't know. Voinko mä ajaa trukkiin ja lähteä pois? Erittäin pelottava ja ei pelottava samaan aikaan. Exit. Miksi tässä on tämmönen pieni ovi? Kuka saa klikkiä häpiä siitä? Wow. Ja taas radio. Noniin. Hello. My joo, name is Glenn Pierce, and we still can't find you. Tätä vieläkään löydä. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. Okay. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them. Will all of this work? Absolutely. Okay, eli toi sanoi, että tässä on hissejä tai jotain exit. Merkkejä pitää löytää ja hissein kautta me pitäisi niinku herätä, kun me ollaan vielä niinku unessa. Koska normaalissa elämässä noin ei tapahdu. Tunnet on kyllä jänniä. Tässä on hissi, mutta se on tolleen rikki. Tai niinku, se on blokattu. Miten noin tarkoittaa noin katossa olevat? Ihanaa rahallista. Oh, voinko mä ottaa kuun tosta? Mä arvasin, let's go! Mikä toi on? Onks toi pommi? What? Mitä? Oh, Glenn Pierce, sano jotain. Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. Nice. In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it. For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately run away. Okei, mua alkoi vähän pelottaa. Ehkä jos mä näen mun vanhemmat, mun tää lyö niitä turpaa. Mä otan tän kuution mukaan. Kuutio suojaa mua. Vai...
Mä otan tätä kokuun mukaan. Kuu suojaa mua. Noni. Ei tässä hissi. Wow. Don't get lost. What if there's a fire in the elevator? Ei oo tulessa. Don't meet sister-in-law. No en haluu. En mä tiedä onks mulla semmoista. Beer fund 5 euroa Dakota. Regular person dreams 3 or 5 dreams per night. Joo joo, ehkä 3-5 unta. Kannattaaks meidän mennä tänne hissiin? Mitäs se sitten tulee? No, sitten ihan sama. Seas of the day. Wow. Mä oon vähän pelottaa. Oh god. Herättiinköhän me nyt? Eikö niin sä sanoit hisseistä me herätään? Okei. Okay. Herätuus. Joo. Okei, okay. Oleks me nyt oikeesti hereillä vai onks tää vieläkin unta? Aika vetoa tavalla kun on Inception. Sweet beam. Ois me jossain vittu... Missä me ollaan? Ois me niinku hotellissa? Private, joo. Jos me mennään tänne. Jos mä näen mun vanhemmat, mä lyön niitä turpaa. Okei, nyt otetaan yksi limsa mukaan. Me ollaan dietillä, joten me otetaan vesisooda. Ei, oltais kyllä voittaa diet soda, mutta vesisooda on se juttu. Vaikka mä kyllä tykkään mistään vissystä tai mitään. Ja mikä vittu on tämä? This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy, but who have become trapped in a dream state paradox instead. Yeah, me ollaan... Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol. You will rectify this failure immediately. What? Mikä tää ku... Tähän tarvii nopa. Tää vittu on me nopalla. Eikä, me ollaan jotenkin huijattu. Okei. Okay. Me ollaan uniparadoksissa, eikä me ollaan veetty vituilleen tämä niin sanotusti. Me tarvitaan kai noppa sitten tuolta, mikä tää on? Curator zone. Ahaa, me mennään sitten täältä. Mitäs täällä? Voinko mä ahtaa itteni tosta? Wow, toi näyttää vähän trippii. Perception is reality. Edelleen perception is reality. Elikkä... mitäs mä nytten vaan niinku kävelen taaksepäin tästä? No, musta tuntuu, että me pitää mennä jonnekin tonne tai jotain. Vai onks täällä joku optinen illa? Ah, tossa on noppa. Löytyy. Ja sitten me kiipeämme tästä nopasta. I don't know. Onks tää tyyny? Mä haluun nukkuu. Mitä se alla? Joku limsamuki. Kuka perkele roska? Muistakaa aina laittaa roskat roski. Mä vituttaa niinku mä menen niinku mäkkäri ohi. Mitä täällä Jyväskylässä on, niin... Mä menen mäkkäri ohi, niin siellä on aina roski ihan vituille, vaikka ne roskikset on ihan siinä vieressä. Niinku fuck off. Wow, mitä mä tein? Tää on kaksiosainen... Tommonen juttu vai? Mitä mä tein? Häh? No mä tarvii varmaan kaksi tommosta. Miks sä meet tohoa? Miks portataan tää osa? Ja sä meet niinku tohoa. Mä tarvitaan susta vähän isompi. Kai tää nyt menee. Ha! Tää oli ihan hyvä! Mä voisin vetää speedrunin tähän peliin vaikka, en mä kyllä tiedä. Speedrun video tähän helvetin hauska katsoa. Noo! Fuck! Fuck! Vittu! Just kun meni sanoa, että mä oon hyvä tässä pelissä, niin mä oon pelottaa ihan saakelisti. Tosi tovi. Mis me ollaan? No. Professional tip, the average adult can only withstand 3-5 dreams per night. Yeah. Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol. Please subject yourself to explosive mental overload. Explosive mental overload kuulostaa just semmoselta, mitä mä käyn aina läpi elämässä. Okei, nyt ei oteta limsaa. Mä olis ihan liian paljon sokeria. Okei, okei. Mä vaan ootan, kun mä katon taakse, niin siellä on joku vitun kriipityyppi. Hyvä. Kats. Tää on susta vähän isompi. Vähän isompi. Eiks tästä saa tehtyä isompaa ollenkaan? Vai onks mä vaan huono tässä? Mä oon vaan huono. God damn it. Parkour. Mä pääsin. No olipa vaikee. Lähdäks me tällä jotain?
Eikö mä vaan pyörittänyt jotenkin? Näin. En tiedä. Missä? Tässä vaan on... Mitä nää nopat tarkoittaa? Jesus. Ois mä aika... Okei, me ei voida ottaa näitä noppia nämä. Mut mitä nää nopat tarkoittaa, kun ne on alkanut heittää mua nopilla? Exit, joo. Mä menen exittiin, kun te haluatte. Ja sit mä vien kaikki palohälyttimet. Mitä mä... Mitä? What? Okei. Okay. Voinko mä mennä tän päälle ja nostaa sitä? Yeah. Fuck. Tuolla on ventti. Mitäs mä menen sinne? Tää sut toho. Sut toho. Ha! Noi. Saanko mä toi irti? Saan. Wow. Oh, voinko mä näin? Onks tää... Näinkö se tehtiin? Mitä vittu? Kuulukohan toi tehdä tolleen? Mä haluan vetää toi. What the fuck do I do up here? Mä oon täällä katossa nytte. Wow, ihana taivas. Okei, okay, ehkä mä nyt osaan tässäkin se. Okei, okay, katohon. Noin. Boom. No! God damn it! Sitten ylös. Noin. Sitten vetään tää, noin. Sitten vetään tähän, noin. Sitten mikä tää on? Blueprints. The fuck are these? Mitä noi on? Näitä on vitu viivakoodi. Hetken, meneekö toi pidemmälle, jos mä lasken tän? Tää menee pidemmälle! Aika. Joo, mä en tiedä mitä mä tein niinku tossa, mutta... Mä pääsin sen. Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe. Mä... I am not capable of suboptimal suggestions. Please exit this dream as soon as possible. Mä, soon as possible, mä yritän. Se sanoi jotain katastrofista, mutta niinku... Sano, että tää on oi. Oi posto, pitääks mun... Miten mä pääsen tonne? God damn it. Sano, että pistorasi ja haarukka ois se oikein. Ei oikein oikein. God damn it. Mitä mä teen? Tälle. I'm dumb dumb. Eikö sä... Olet tämmösen. Sitten pitää kääntää se tälleen päin. Ja boom. Vähän pienemmäksi, kiitos. Miksei aset voi mennä ikinä niin hyvin kuin mä alun? Okei, sä sanot mä mitä poistuu tästä tunnesta. No niin, sano miten sä kuset mä noppa. Miten sä... No, ehkä toi niinku onnistuu tästä sitten. Joo, kyllä. Onko se sovi auki? Private, god damn it. Se on oikein private. No niin, noppa, miten sä toimit? Okei, ehkä pitäis mä mennä susta alas. Jii! Oh fuck! Mitä vitus me ollaan? Okei. Klikkaa tätä. Mennään tänne. Ego dude kule. Ja mennään hissiin. Mitäs tässä? Jengs saa? Mä en edes kattonut muuten, oliks täällä mitään reittiä. Onks tässä juoksunoppia tässä pelissä? Nope. Me tultiin kai takaisin, missä me oltiin. Ja tässä ei voi tehdä mitään, joten tähän taitaa olla oikea reitti. I don't fucking know, mä haluan vaan edetä. People only dream of ordinary objects, boring. Dream layers of the mind. Mitäs tässä lukee? Highly affects dreams. You are here. Missä vittu? Mä olen tuossa jossain eilis yläkerroksessa. John Dawson, Arthur Willis, Jojo Smith. Mitä on nää nimet? Miks tossa on banaani? Noniin. Feel lucky, kasino. No totta helvetissä, lähetäis kasinolle. Jee, yeah. Kasinolle. Tästä me herätti. Loading, oh god! Loading, oh. Itse, tämän pelin paras, niinku mikä, silleen, mitäs tykkäs tästä pelistä? Mä sanoin, että latausruudut oli niinku paras. Tää ei niinku voi monesta pelistä sanoa. Että, väsyttää, heräsin. Joo, mitäs sitten? Joo, vähän tolleen noin, terve!
Hello. Sä oot Glenn Pierce, mä tiiän. Glenn Pierce. And despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt. Worthlessness and self-doubt, mitä mä aina. Feel like everything is going wrong, even when the sun is shining. Puhut sä mun masennuksesta, mitä vittu? God damn it. Tää alkaa mennä henkilökohtaiseksi tää peli, jumalauta. Vitun pelottavaa, niin kuin aina. Oh no. Oh no. Vittu. Vittu. Joo, mennään paloa kohti. Mä sanoin, että tää peli muuttuu pelottavaksi. Joo. Yleensä mä en ikinä näe painajaisia, tai jos mä näen, niin mä oon pelannut niin paljon videopelejä, että mä hoidan sen sillä, että pauselle ja game over. Mut niinku tässä mä en voi tehdä sitä, kun mun pitää pelata tää peli loppuun. Oh, fuck off. Oh no. Joo. Äkkiä vaan edetä. Odotan näitä pulloja. Mennään tänne. Emergency generator this way. No mähän mennään sinne. Vittu, kun täällä ei nähä mitään. Oh, tulee jumpscare. Miks mä menin tänne? Murder. Toivottavasti tänään on sunnuntai, koska sillä on papuja. Oh fuck. Mitä? Vittu, mun pitää tehdä. Okei, tänään on sunnuntai. Tänään on papuja, koska muuten on murhaa. Niinku, mä en näe vittu mitään. Ja toi ovi on lukos. Just fucking wonderful. Vittu saatana, helvetti. Mä haluun papuja! Voinko mä ottaa sitä pois? Hei. Minä mä meen? Mitä mä teen? Mä oon mä en näe täällä mitään. Vaikka täällä huoneessa jotain mitä muuta mä missasin muuta kuin papuja? Tai niinku, mä toivon, että on papuja, koska muuten se on murha. Mä oon allerginen murhaamiselle. Niinku... Mitäs mä menen vaan tänne pimeytä? Vittu tää iso on. Okei. Okay. Joo. When in doubt, pakita pimeytä. Die at... Vittu tää peli on kyllä hyvä, niinku, hyvät tekijät. Mut niinku, fuck off! Kuka sulki oven mun takana? Vittu. No, this emergency generator. Tää on punaista maalia. Mikki, jos sä katot tän, niin se oli vaan punaista maalia. Haha, jonne te tii. Joo, emergency exit. Joo. Mä tän, ei tässä mitään... En mä säikähtänyt niinku mitään vittua. Noniin, putoanko mä uudestaan tästä? God damn it, mun pitää päästä... Mitäs mä pakitan? Jos mä pakitan, mä en näe sitä. Mä näen sen. Mitäs me mennään täältä sivulta? Käyhän se tää loputon putoaminenkin. Jos mä katon sinne suoraan. Juu, siinä on iso pudotus, joo. Riittääks meillä... Hyppy! Onks tuntuu, että me ländettiin johonkin, kun mä hyppäsin? Hyppäis mä vaan niin huonosti. Oh! Nice! Sitten tästä... Okei, mä löysin ensimmäisen, mihin hypätään. Onks se sitten sivummalla se toinen? Ha! Okei. Tänne. Oh! Nice! Sitten eteenpäin. Oh, siinä oli! Goddammit, mä melkein pääsin. Do you believe... Vittu. Do you believe in love after love? Ja sit se on tässä. Ja sit tästä. Let's go! No, mä en pelkää mitään. Ja Dr. Pierce. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. Ihan rauhoittava. And I'd like to talk more about the feelings of worthlessness. Älä puhu enempää. Niinku. You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you. The kind you know everyone else is enjoying. And that's exactly why we're here to help.
Okei, jos sä fiksat mun masennuksen, niin mä rakastan sua, Glenn Pierce. Marry me. Tämmöstä tuntuu, että on portattu alapitämmen. Mut niinku, tää alkaa mennä erittäin henkilökohtaiseksi, jumalauta. Haa, se ei oo oikein ihminen. Se on vaan tommonen juttu. Kun ei tää peli niinku oikeesti osaa pelotella mua. Die it sort of. Mä oon vittu nyttyli sitä limsaa. Silloin kun mä oon masentaa tai pelottaa, niin mä vittu syyn. Joo, punaista maalia vaan lisää. Latausjuttu, mikä on aina niinku videopeleissä hyvä juttu. Ja sit me pakitetaan pimeyteen. Mä oon siinä tommonen. Ehkä mä katon eteenpäin. En mä voi katsoa eteenpäin, kun mä en näe mitään. Oikealle. Oh, nice. Portat. Mä rakastan tätä peliä. Warning. You were advised to subject yourself to explosive mental overload. Mä yritän fiksaa. Dreams, but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further. You are responsible for failing to make this crucial distinction. No anteeksi. Miten mä pääsen tästä? How the fuck do I fit through this door? I'm too fat, mä oon liian läskeä. Miten mä teen tällä? Mä voin ottaa ton. Ah, vois mä käyttää tätä valona? Let's go. Täällä niinku kirvestä niinku, se on aika kätevä. Katsotaan, että joku mies, joka ojentaa mulle kirveen. Se, there you go, lad. Mä oon se, oh, thank you, what the fuck. The simulation just went bad, but you're the best I ever had. Like hand prancing with some man, she touched me, it's permanent. In my head, I'm going fucking crazy now. In my head, mun pitää löytää kirves, jolla mä murhaan kaikki ihmiset, jotka tulee tässä unessa vastaan. Mennään sitten vittu taaksepäin kattoon. Jos täällä vaikka olisi jotain, mitä mä voisin käyttää. Hetken, käviks mä täällä? Nope, mä en oo käynyt täällä. Ja mua vähän pelottaa. Okei, mutta mulla on tää lamppu, niin se suojaa. Ja tossa on laatikoita, mitä mä en halusin kaava. Fuck, mä yritän jättää mun lampu. Hyvästi lamppu. Sä olit urhea toveri. Emergency generator this way. Musta tuntuu, että sä vaan kusetat mua peli. Tuntuu, että oot vasemmalta hyökkää kun kimppu. Oh, uusi valo. Let's go. Fuck. Ah, mitä varmaan laittaa se valo niinku valaisee kaikkea tosta. Tää ovi on muurattu kiinni. Se emergency generator on täällä päin. Ah. Nice. No niin, mä arvasin, että se valo pitää laittaa tolleen. Sääkylin pesukone. Oh, veitsi. Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than 1% of patients? Yeah, mulla vähän. This correlates strongly with the 99% of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation. Me ei osata seurata kunnon ohjeita. Ja mä vähän niin kuin mun katsoin. Saaks mä please? Oh, taskulamppu. Ei. Mä en saa sitä. Fuck. Se veitsi katos. I'm gonna make this knife disappear. Mä oon taikuri. Kuka haluaa ottaa kadottaa mun neitsyyden? Ahahaha, vittu. Okei, okay. Tässä on vaan punaista maalia. Ja sitten, onks tää Ikea? Ikea. Idea. Jesus Christ, mitä mä tein? Mä painoin emergency generaattori. Älä houa! Ah. Ihanaa jatsimusiikkia taas. Saisko tilauksen? Aika, ei. Ihanaa jatsimusiikkia. Onko tuolla keittiössä jotain, mitä me voidaan nappaa toi veitsi, koska mä haluan suojaa itselleni? Vai pitäis me mennä tästä vaan nyt eteenpäin? Wow. Vois mä kiivetä tää? Pääpäräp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 ä
ei tässä ollut sen pelottua. Se on vaan tämmönen, ne vaan vittu kuseettaa amoa tai jotain. Voisi me sammuttaa se generaattori ihan vittu, oliko se? Caution. Ei tässä ole liukas. Niin kato nyt, mä sanoin, että toi on punaista maalia. Kattokaa nyt. Punaista vitun maalia. I called it.
Cloud insert. Liian paljon juttuja mun aivoille. Liian paljon juttuja, ei jaksa keskittyä tuohon. Mä haluan vaan niinku herätä. Ja hissi. To sleep. Self-doubt, worthlessness. Anti-cancer, mitä vi... Okei, okay, mitäs tässä? Enjoy avocado! Thanks! Goddammit, no niin, mikälainen loading screen nytten? Nyt se varmaan tää on basic. No, oh. Ei, se meni nollaan, vittu. Se meni taas tolleen, okei, okay, se on tää sama. Mä alkaa väsyttää nyt. Kello on joku 2 päivällä, en mä saa nyt nukkua. Vaikka päiväunet on se jees. Jos te tiedän, niin 26 minuuttia on täydellinen aika päiväunille. Miksi vitus mulla on näin paljon näitä? Painetaan näitä jokaista. Sammo, sammo, sammo. Ja... vittu. Noni. Okei. Okay. Mitä sitten? What do we have next? Sitten... missä on Dr. Glenn Pierce? Push bar to open. Haha, mä arvasin, että se on tällainen. Joo, vähän onneen suihkautukset siitä. Ja sitten kun me ypätään tämän päälle. Olis mä nyt niinku, mä aloin niinku perus. Näin pultattu maahan. You fucking kidding me. Mitä mä teen nytte? Hetken, mitäs mä otan tämän oven täältä? Eikö se oo sit siinä? Niinku... näis. Mähän niinku on ihan helvetin fiksu. Niinku ÄÖ on ainakin 100. Ata, radio. Joo, jatsi musiikkia vaan siitä. Tässä varmaan tiiliseinä takana. No, me vaan tähän tämmönen... tässä mä tehdään tämmönen saakeli jono näistä jonnekin vai? Joo, tänne. Joo, tänne. Mä en tiedä mitä mä teen, mutta kattokaa. Heittääks mä portaiko just? Vitsi, you genius! 100 IQ ainakin. 1000 IQ. Ja ihana taivas. Vittu, mä oon hyvä. Mä oon unimestari. Nukkuminen on requires you to note the following risks of dream overexposure. Joo, doctor. Significant memory loss, both quantitative and qualitative. Hallucinations of dreaded or annoying objects. Oh god, miksi mä tein noin? The lengths of hallways and other signs. Press Alex to return. Not yet been discovered or which cannot be understood. Okay. Parkour. No, päästiin eteenpäin, ei kiinnosta. Hetkinen. Toi on smiley face tää crosshair nytte. It's so pretty. Very nice. I like this. Sitten tänne näin. En tiedä kuinka pitkä peli tää on, mutta... we'll see. Miten meidän pitää saada jotenkin toi omena kadotettu. Alex to return. Niinku noin. Mut vois mä syödä tää omenon vaikka niinku sit me päästään eteenpäin. Joo, tästä ei voi mennä taaksepäin. Vois mä liikuttaa sitä. Boom. Mä oon liian hyvä. Mikä tää? Joo, jatsimusiikilla mennä. Wow. Kivan näköinen huone. Aha. Toivottavasti eri värisiä. Okei. Okay. Enkäs takas. Mä en pääse varmaan tästä ohi. Pääsin. Miks sä oot niin lojalla? Mitäs mä otan tää? Tänne. Mihin mä niitä ammu? En tiedä. Kiepäämme ylös. Pitäis me oikeesti saada tänne ylös oikein. Mun pitää oikeesti saada ylös. Tommonen vitun tomaatti tai jotain. God damn it.
Mä vaan käyn sen ääkin. Okei, ehkä mä katoin mitä siinä pitää tehdä ja sorry, mun big brain ei just niinku arvannut yhtään niinku tota, mut se pitää niinku mennä tähän ja painaa tolleen. Niinku, no okei, jälkeenpäin katsottuna aika loogista, mutta kuka teistä olisi niinku arvannut ton niinku jutun? Niinku, god damn it. Warning. Dr. Pierce is frantically submitting numerous spelling and grammar mistakes into the standard orientation protocol in a desperate attempt to counsel you. I have no subroutine to correct these errors, but I cannot compromise the integrity of the standard orientation protocol. You will not receive these messages. Joo. They would not make sense regardless. Otta. Okei, okay, joo. Ehkä me voidaan jättää tää jakso tähän näin. Me tehtiin kai jotain. Että jätetään tää jakso nytten tähän. Jatketaan ensi kerralla. Tässä on hyvä jatsimusiikki. Että jos tykkäsitte videosta, niin muistakaa, että tykkäys. Mä totta tein näitä sitten, kun mä teen. Ja kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte. Tilatkaa kanavassa, haluatte nää lisää. Mä oon Kossu 007. Moro, loppureijäys.